kun mennään luontoon, niin me ollaan lähellä puita ja eläimiä, me katsotaan lintuja, niin ne elää sitä omaa elämästä, luonnon kiertokulkua. Ja jos me voidaan hetkeksi irtautua tästä meidän mielemän rakenteesta, me mennään sinne luontoon ja katsotaan, niin me voimme alkaa kysymään itseltämme, että mikä minun elämäni tarkoitus on, mikä mun syvin kysymys on. Ja kun kysytään sitä, että mikä on mun elämäni syvin kysymys, mikä on se, mitä mä oon aina miettinyt. Mä voin katsoa sitä ensin sitä, että kuinka erillisiä me ollaan toisistamme. Kuinka erillisiä me ollaan siitä, mikä on meille tärkeää. Kuinka erillisiä me ollaan siitä uskalluksesta, mikä meissä on, mutta kuinka paljon me pelätään hyvin monia eri asioita meidän elämässä. Ja kun me katsotaan tätä, niin me voidaan muistaa se hetki, joskus silloin menneisyydessä, kun me uskallettiin tehdä jotain. Jokainen meistä voi muistaa jonkun semmoisen hetken, kun meidän elämämme oli ehkä vaakalaudalla. Meidän piti korottaa ehkä äänemme. Ja sanoa, että hei, tässä minä olen. Ja miten siinä hetkenä meidän elämä sai uuden suunnan. Me näytettiin, että mä en pelkää. Ja kun me katsotaan sen sisäänpäin nyt tällä hetkellä, jos me voidaan sanoa siellä, että mä en pelkää antautua siihen syvimpään kysymykseen. Ja mikä mus on? Se eksistentiaalinen kysymys. Mä tiedän aina olleen, äijä, jossa on myös vastaus. Se nimi, mikä saatiin silloin lapsena meidän vanhemmilta, se ei ole meidän oikea nimemme. Koska kun me synnyttiin, niin me synnyttiin nimettöminä. Jokainen ihminen syntyy nimettömänä. Ei ole olemassa sellainen tiettyä persoona, että nyt sinusta tulee pankinjohtaja tai siivoja tai presidentti tai mitä tahansa. Kukaan ei ole syntynyt presidentiksi tai prinsessaksi tai mistä tahansa. Meillä on avoin kartta edessämme. Siellä ei ole mitään. Ei muuta kuin vaan laajuutta, mihin me varan kasvaa. Koska me on saatu lapsesta asti tämmöinen teillä on valheellinen kuva meistä itsestämme. Ja tämä valheellinen kuva on sitten projisoitunut ulkomaailmaan. Sitä mukaan, kun me on kasvettu. On luotu tästä ulkomaailmasta oman mielemme kuva. Ja me projisoidaan meidän ajatuksiamme tuohon maailmaan. Kaikki, mitä me katsotaan, niin me annetaan sille joku nimi. Kaikki tapahtuu hyvin nopeasti. Me ei edes huomata sitä. Ja jokaisella on oma kuvamme ulkomaailmasta, koska sisällä me olemme kaikki erilaisia. Ja me olemme kaikki yksin siinä meidän omassa mielessämme. Meidän omassa mielessämme, meidän omissa ajatuksissamme, meidän omassa alitajunnassamme. Me olemme yksin. Meidän alitajunta on pakkautunut kaikki tapahtumat, kaikki sekunnin murto-osat meidän elämästämme. Ja unissamme, kun me nukumme yöllä, ne tulee esiin ja me heräämme aamulla ja me ihmettelemme, että mitä tauni tarkoittaa. Se on meidän alitajunta, joka sieltä sen päivän tapahtumien myötä suoltaa jotain unta, jota sitten unitutkijat haluaa tutkia.
mutta siitä ei pääse puuhun eikä heinään. Koska meidän mielemme, meidän alitajuntamme on niin laaja, että siinä menee tuhansia vuosia, me saataisiin kaikki selvitettyä. Ja mitä meidän tarvii selvittää? Me olemme siis erillisiä. Meidän omassa mielessämme me ajattelemme. Meidän oma kritiikki. Meillä on kritiikki meidän omasta itsestämme. Ja hyvin usein me projisoidaan se kritiikki ulkomaailmaan, eikä huomata sitä, että oikeastaan me kritisoidaan oma itseämme. Mutta me on niin totuttu heittämään se ulkomaailma, että me ei edes huomata, että me oikeastaan tykätään itsestämme. Tai ehkä me tykätään liikaa, ehkä me olemme jopa aivan sekaisin siellä mielessämme oma itsemme hyvyydestä, joka hyviä me ollaan. Jos päinvastoin. Mä ajattelen, että me ollaan pahimpia ihmisiä maailmassa. Eikö me mitään pystytä? Mä oon kaikenlaisia mahdollisia ajatuksia, puolenta toiseen. Ja lopultakin. Se kysymys. Kuka minä lopulta olen? Kuka sinä olet lopultakin siellä sisällä? Siellä omien mietteiden takana, siellä syvimmässä. Siellä sisällä, missä ajatukset meidän itsestämme pysähtyy ja ulkomaailmasta. Ei ole muuta kuin tämä hetki, jossa kulminoituu se menneisyys ja tuleva. Ja me pysähdytään, me uskaltaan pysähtyä. Uskalletaanko me? Ja yhtäkkiä mä olin semmoisella portilla sisällä. Ja mä säikäin ihan kuollakseni siinä, että mitä nyt. Pelot jää mielettömästi, mutta se oli semmoista jotain sisäistä pelkoa, ei ollut kuvaa tai muuta. Ja siellä sisälläni koin, kokosin semmoisen kaiken sisäisen energiaan ja mä tunsin sen pelon. Koska jonkun tunteen yli ei voi vain noin hypätä. Se tarvii tuntea, se tarvii nähdä, tiedostaa ja se vie taas eteenpäin. Se on se punainen lanka. Se on tässä hetkessä meidän sisällämme se muuttuva tiedostaminen, se aha-elämys. Kun silloin, kun me unohdettiin se numero, taas muistettiin. Nämä ne hetket, kun me herätään taas huomaamaan, että mä en tiedä mun elämän tarkoitusta. Ja se ei-tieto, kun siinä pysyy hetken aikaa, yrittämättä löytää vastausta, niin se vie meidät siihen syvemmälle ei-tietoon. Ja ne kaikki ajatukset, mitä meidän mielessämme on siitä, mikä mun elämän tarkoitus on, ne menettää merkityksensä. Me aina astutaan vielä syvemmälle niiden taakse. Ja lopulta me ollaan siinä tilanteessa, että me voidaan istua ja katsoa elämää ja kysyä itseltäni, että jos mä nyt kuolisin, just nyt, niin pelkäänkö mä vai enkö? Ja jos mä pelkään, niin mitä mä pelkään? Pelkäänkö mä sitä, että mä häviän tästä maailmasta johonkin tuntemattomaan? Se kuulostaa järkevältä. Vai pelkäänkö mä sitä, että mä en tiennyt elämän tarkoitusta? Että mä olin täällä ihan vain niin kuin laina-ajalla. Että oli tarkoituksetonta. Ehkä ne on yhdistynyt toisiinsa. Se pelko tuntemattomasta, jota emme tiedetä. Sellainen mörkö, joka nuolla ottaa kitaansa ja me hävitään. Ja myös se,
että tämä elämäni oli menetetty mahdollisuus. Jos minun voidaan katsoa tätä syvintä kysymystä sisäisellä kriittisyydellä, ei uskota mihinkään. Sisäisellä kriittisyydellä katsotaan tätä kysymystä. Minun voi mennä aika syvälle sinne tietoon. Siihen tietoon siitä, että ehkä me kuitenkaan oltu ihan tarkoituksettomia. Ja jos me voidaan auttaa jotakuta ihmistä matkalla. Niin silloin me saamme vielä lisäpotkua siihen meidän sisäiseen vastaukseen. Koska me autamme jotakin toista, niin me autamme myös itseämme. Mutta tässä on myös se, että on hyvä olla kriittinen, että mitä haluaa sieltä toiselta. Jos me olemme liikaa loppiaita samarialaisia, niin me menetämme meidän elämämme yksilöllisyyden. Me menetämme sen meidän egomme, joka meidän tarvii kasvattaa. Meidän tarvii kasvattaa meidän egoamme, meidän itse tietoisuuttamme. Tietoisuutta siitä, että kuinka tärkeitä me ollaan. Jotta me voimme irtautua siitä. Eli nöyristelyllä, nöyryys on kaksi. Nöyrä on, joka tekee itsestään numeroa. Ja nöyrä on, joka tekee itsestään numeron ja sitten irtautuu siitä ja vapautuu siitä. Niin kummassa tässä enemmän on painoa. Siinä, joka ensin rakentaa egoosa ja sitten vapautuu siitä, nöyrtyy siinä. Ja silloin se on, se menee syvemmälle sinne meidän tietoisuuteen, tämä prosessi. Me opimme meidän mielestämme enemmän. Me opimme myös siitä, mitä sen mielen toisella puolella siellä taustalla takana. Jos me ajattelemme jälleen kuolemaa, niin jos me ei koskaan rakennettu elämän tarkoitusta, vaikka se voisi olla väärinkin tarkoitus, niin siinä vaiheessa, kun me nöyrytään siihen kuolemaan edessä, sisäisen kuolemaan edessä, niin vapautua siitä mielen rakenteesta, sen kuolemaan hyväksymiseen, on voimakkaampaa silloin. Me samalla vapaudutaan meidän suuresta egostamme. Koska ego ei ole meidän vihollinen, se on meidän persoonallisen rakentaja, meidän sielun kumppani oikeastaan. Elämän syvin tarkoitus on meille jokaiselle yksilöllinen ja se on meille jokaiselle jollakin tavalla sama. Se on luopumista, se on löytämistä. Se on rakkautta. Ja siinä rakkaudessa voi olla joskus vihaakin. Koska lopultakin elämässä ei ole mitään vakavaa. Elämä on suuri seikkailu.
Onko jotain kysyttävää, sanottavaa? Siis se, mitä mä niin kun mietin tuossa pitkään mun kysymystä, elämän tarkoitusta, mä mietin, että olenko mä totta itselleni? Se on se mun kysymykseni. Eli siis olenko mä siinä mielessä totta itselleni, että mä teen valintoja elämässäni ja niin kun, jos nyt ajattelee sitä pientä lasta, niin se on aika totta itselleen. Siis se on siinä, just sellaisena kuin se on. Niin pystynkö mä elämään tätä elämääni niin, että mä todella olen totta itselleni, tajun kuka mä oon, mitä mä täällä teen, miksi mä täällä jotain teen ja mitä mä haluan. Ja sen kysyminen itseltään niin kuin aina uudestaan ja uudestaan niitä valintoja tehdessään. Teenkö mä itselleni oikeita valintoja? Tunnenko mä itseni? Tiedänkö? Olenko mä totta itselleni? Vai teenkö mä valintoja siksi, että pitää, täytyy, kuuluu joku muu määrä? Haluan olla totta itselleni. Sanot samalla vastauksen itsellesi, vai mitä? Joo. Hienoa. Niin. Että sen pituinen se. Toivottavasti tämä nyt jotakuta auttoi ja jos sä tässä hetkessä voit vielä muistaa sen sun sen toisen numerosi. Mietipä sitä vielä hetken tässä ja päästään ne molemmat irti ja näe, että sulla siellä vastaa sisällä johonkin kysymykseen löytynyt, joka oli aina ollut läsnä.